Tässä voi kuvitella, että Vatanen Swedish Rallissa vuonna miekka ja kirves. No niin, nyt keskity. 10. Viis, 4, 3, 2, 1 ja mene. 6. Vasen täys. 100. Oikein nopea. 2. Vasen täys. 8. Lyhyt oikea täys. 120. Oikein nopea. Eli oikein nopea. 6. Oikea ja pitkä vasen. Hidas. VC. Pitkä hidas. VC. Jatkuu vasen nopea. 7. Pitkä oikea K. Pidä lopussa. 8. Vasen K yli sumppu. Eli vasen K yli sumppu. 71. Lyhyt vasen eri ja pitkä oikea K yli. 5. Vasen helppo. 150. Pitkä oikea K. Alussa yli. Pitkä oikea K. 5. Vasen hidas yli. Vasen hidas yli pienen. 6. Pitkä oikea loiva yli. Kirraa. Ja vasen helppo. 120. Lyhyt vasen täys. 100. Oikea nopea risteys. 5. Täällä on karveselio. Aha. Eikö saa pakilla? Oikein nopea tilaa. Nopea tilaa. 4. Nyppy 2 oikee K. Eli nyppy 2 oikee K. 100. Siitä vaan vedolla. Nyppy. Nypyltä vaan sen nopee tilaa. 5, 4, 3, 2, 1, aja. 3 vasen eri. Ja nyppy täys. 140. Lyhyt vasen täys. 110. Nyppy. Oikea loiva yli. Hae sieltä vaan. Oikea loiva yli. Ja vasen helppo. Mene, mene. 7. Nyppy oikea laita. 5. Nyppy vasen laita. Hyppää. 5, oikea M. Haet sieltä pyöreästi oikea M. 100. Siitä vaan. 100. Hienosti. Nyppy vasen K. Eli vasen K. Vähän kääntää enemmän. 7. Lyhyt oikea eri. 3. Vasen eri. Ja oikea eri. Eli vasen eri ja oikea eri. 5. Vasen nopea. 2. Vasen hidas yli. Eli vasen hidas yli. 100. Vasen helppo yli. 5. Lyhyt oikee 3. Vasen K yli. Eli vasen K yli. 100. Oikee nopee yli. Oikee nopee yli. 120. Nyppy vasen eri. Ja oikee loiva. 4. Nypyltä vasen hidas. Vasen hidas. 81. Nyppy keskeltä täys. 201. Pitkä vasen täys. 7. 100. Nyppy oikea loiva. Kirraa. Nopee. Eli nyppy oikea loiva. Kirraa nopee. 5. Pitkä vasen eri. Aukee. Ja vedolla vaan. Vedolla. 5. Lyhyt oikein nopee. Jatkuu. Nyppy. Vasen M alas. 8. Maali. 101. Helvetin hyvä. Kiitos. Oli pakko, kun Mäkelä Joni oli kattoo tossa. Mä ajattelin, että en mä voi nostaa tossa pitkässä vasuudessa. Pakko mennä tuonne paskalle. Hyvä äijä.
Ihan jees menee. Ai. 5, 4, 3, 2, 1, aja. 7, nyppy lyhyt vasen täys. 8, nyppy 6, pikku nyppy, oikee K. Pikkusen liukasta. Joo, 4, on se helppo yli, 100. Pitkä vasen eri. 3, pirun pitkä oikee nopee. Kirraa. 5. Pitkä oikee eri ylös. 3, vasen nopee. Eli 3, vasen nopee. 5, pidä vaan. 5, vasen nopee yli. 120. Oikee K. Todella liukasti. Oikee K. Ja vasen eri. 100. Nyppy, pitkä oikee K. Kirraa, nopee yli. Eli kirraa, nopee yli. Ja vasen loiva. 150. Pikku nyppy ja vasen loiva. 5. Lyhyt oikee täys 5. Vasen 8, vasen hidas risteys. Eli vasen 8, vasen hidas risteys. Siitä pois. Joo. 3, nyppy täys, 5, pitkä vasen helppo lopussa yli, ja nyppy täys, K, 7, lyhyt vasen K, 5, vasen nopee, pöperöä, siinä vasen nopee, siinä on pöperöä paljon kanssa, varo, hyvä, 141, pikku nyppy 2 oikein hidas, eli oikein hidas, ota rauhassa tää. Joo, tässä on niin paljon. 5. Nyppy 2, vasen loiva. 5. Nopee pyöreä. Pitkä vasen nopee pyöreä ja pöperö on taas. 5. Jatkuu vielä, kääntyy lisää. 5. Oikee K. Todella ärsyttävää, kun välillä ei pidä yhtään ja sitten välillä on tota hirveä pito olisi kuitenkin ollut. Kyllä. Ihan hyvin. Olosuhteisiin nähden. 5, 4, 3, 2, 1, aja 230. Pitkä oikee K. Tunneli. 100. Katoveto 100. Hae. Oikein täys. Ja hae. Vasen M-risteys. 81. Oho. Sinne vaan. Vasen lyhyt vasen K. 5. Vasen eri. Ja oikee K alas. 71. Todella liukasta. Vasen hidas. 7. Oikee helppo 6. Pitkä vasen nopee. Eli pitkä oikee hidas. Ja kirroon sieltä. Hienosti 200. Lyhyt vasen täys 5. Vasen eri yli. 4. Vasen loiva. Ja oikee helppo 7. Oikee hidas risteys, eli oikee hidas. 5. Nyppy oikee helppo 5. Vasen helppo 5. Nyppy keskeltä 4. Oikee M. Eli oikee M. Ja vasen eri 5. Oikee helppo 7. Lyhyt vasen täys. Mene vaan. Lyhyt vasen täys 100. Lyhyt vasen täys 5. Vasen täys 7. Oikee eri. Eli 7 oikee eri 8. Vasen hidas risteys. Seinä vasen hidas. Tilaa.
vedolle vaan vedon. Viis, okay. Nyppy viis, lyhyt oikein nopee, hienosti. Lyhyt oikein nopee, ja vasen loiva. Aukee. Jatkuu pitkä vasen helppo. Ja lyhyt oikee täys. 7. Vasen nyppy 1 oikee nopee. Eli päässä nyppy 1 oikee nopee. Siinä. 131. Vasen loiva. 130. Siitä vaan menee. Nyppy 6. Oikee loiva yli. 8. Se vähän kapenee. Nyppy 6, oikee hidas risteys. Nyppy 6, oikee hidas risteys. 3. Lyhyt vasen yli. 2. Pitkä oikee nopee risteys. 3. Vasen hidas yli. 3. Oikee. Ja vasen loiva 2, oikee K. 3. Vasen hidas. Vasen hidas. 5. Vasen loiva ja nyppy 2. Oikee K. Eli nyppy 2. Oikee K. 8. Vasen loiva. 6. Oikee hidas. Hidas. Risteys yli. Vasen hidas. 5. Oikee nopee. 2. Pakko nauti. Vasen eri. Ja vedolla vaan. Vasen eri ja nyppy oikee K. Vedo, veto, veto, veto. Ui, ui, ui. Oikee K. On niin hienoa, että jotain tänne asti. Eikö sulla kiinni? Joo. Aika moista. Kai me keskipäärin yritettiin ajaa rampia. Ainakin mulle tuli hiki. No, se on ihan hyvä.